Että jos sä otat omistusoikeuden pois ja sit sä otat rahan niin kuin pois, niin sä oot täydellisesti alistettu silloin. Sä oot oikeesti vaan orja ja sä et ole myynystä, se ei ole sun vapaasta tahdosta, vaan se on otettu. Meillä on niin kuin poliittista arvovaltaa sidottu näihin kaikkiin himmeleihin sekä Suomessa että Euroopassa niin paljon, että niistä ei päästetä irti. Niitä ei kiinnosta meidän tavallisten kansalaisten huolet. Tämä eurojärjestelmä on sullottu niin paljon täyteen niin tämmöistä korruptoitunut likviditeettiä, ettei sen poisvetäminen onnistu mitenkään. Meidän pitää oikeasti varautua siihen, että koko eurojärjestelmä lopulta sitten romahtaa. Niin kuin tämä suomalaisen järjestelmän hienous on ollut se, että me ollaan niin kuin pystytty puhaltamaan yhteen hiljaa. Nyt se on kääntynyt niin kuin minua ja muita vastaan, jotka on todella niin kuin, kärkevästi pyrkinyt tuomaan näitä asioita esille, koska nähnyt, että ei nämä nyt välttämättä ole näin.